Syntynyt 83, siis 19-vuotias Helsingin luistelijoiden kilpailija, joka on viime vuonna samassa tässä Finlandia Trophy-kilpailussa sijoittunut 6. Ja aloitus korkealla kolmois-luts kaksoistulppi yhdistelmällä. Ja kolmoistulppi tuossa jäi ainokaiseksi. Tarkoitus oli siitä sarja tehdä Ritin kanssa, näin harjoituksissa totesin, mutta ei varsinaista virhettä. Ari-Pekan musiikkina on Jean-Claude Petin sävellys Cyrano de Bergeraciin. Kolmoisrittiä hieman etupainotteiseksi tuolla rotaatiovaiheessa. Flippi samoin. Hieman hidas tuo ponnistusvaihe valitettavasti. Kyllä miesten kilpailun taso on niin kova, mentiin mihin tahansa, että kolmoishypyt on sujuttava. Se on armoton tosiasia. Siinä kolmoisritti. Ari-Pekka ilmoitti ennakkoon, että hänellä on ollut pieniä vaikeuksia tekniikan kanssa. Ja toki kun tuo kolmoisaksel on vielä harjoitusvaiheessa, se varmasti myös vaikuttaa muihin hyppyihin. Nyt on löytynyt juonen päästä taas ote kolmoissalkkoon. Kaunis kolmoistulppi tuohon lennokkaasti. Ari-Pekan koreografian on myös tehnyt Oula Jääskeläinen. Hyvin ilmaisullinen, upea askelsarja, tuo suora askelsarja, pidän siitä kovasti. Ja kaksoisaksel tähän loppuun ennen yhdistelmäpiruettia. No niin, Suomen Ari-Pekka Nurmenkari on osuutensa tässä Finlandia Trophy-kilpailussa nyt tehnyt. Ja tuomareiden